Kerubi, perkele, menette ja ostitte kaikki liput. Kiitos ja hyvää iltaa meidän puolustamme. Kiva nähdä ja kuulla teille. Kyllä me vähän viime kerrasta muisteltiin, että täällä oli hyvä yleisö, mutta hemmetti, tää on ehkä parempi, mitä mä muistin. Ehkä jotkut teistä tietää, että meillä on tullut tommonen uusi levy. Meillähän tulee näitä vuoden välein, kuten tiedätte. Se tuli siis tänä vuonna, ensi vuonna en tiedä, ehtiikö. Mut anyways, hyvin se vain, joten tää levy julkaisukierto, jos soitetaan sieltä vähän uusia, uutta musaa, niin kuin noin kaksi. Mutta pitää sitä vähän vanhempaakin soittaa. Seuraava biisi on tämmönen, voitko sanoa, jos meillä on power metallia, niin tämä on sitten sitä power metallia. Biisi nimeltään Speed of Light! Oh,
että Joensuussa on meteliä, mitä se herätti. Hyvä teistä lähtee. No niin, palaamme näköjään sitten taas tuon uuden levyn pariin vähäksi aikaa. Siellä on kaiken näköistä tavaraa, me ei rajoitettu itseämme sävellysvaiheessa millään lailla, että kaikki pitää olla just tän tyylistä. Vaan kokeiltiin, tehtiin biisiä ja katsottiin mikä päätyy levylle. Tämä seuraava päätyy. Tämä on vähän tätä, ehkä voisitko sanoa, brokenpaa materiaalia, koska biisiä nimetään Broken!
Joensuu! Biisien lisäksi, no ehkä niitä vanhoja klassikoita, mutta pari semmoista biisiä, mitä pitkään aikaa soitettu ennen tätä kiertuetta. Ja niistä tämä ensimmäinen on sellainen, joka on säätänyt tämä herra teistä katsottuna oikealla. Nimittäin herra Joensuu Johansson. Hän myös aloittaa kappaleen nimeltään Winter Skies. Mm-hmm.
Olet Matias, joka olisi kysymys, että haittaako soittaa vähän nopeasti. Mutta siinä on vähän kilu. Kyllä. Pistetään siellä alla korea. Okay.
Nyt ei ainakaan voi siltä, ettei se oteta pohjimetallia. Sen oli kaikkea genreen liittyvää. Oli vähän tilulilua ja tuplapasaria ja helvetin korkeata vinkumista. Mitäs sitä muuta? Nuori mies elämästä epo. Eipä juuri muuta! Peitsi! Eipä juuri muuta. Hyvin todettu. Tavallaan samalla teemalla mennään vielä seuraava biisi. Toki se on vähän tuorempaa materiaalia. Nimittäin se on täältä uudelta levyltä. Biisi on sellainen kuin Demand! Thank you.
Miten se on Joensuun, vieläkö haluatte lisää? No oikein. Haluatteko vielä lisää? Katsotaanko teille tähän kuitenkin, ennen kuin laitetaan takaisin rockivaihe päälle, niin soitetaan yksi ballari. Saa olla messissä. Biisi nimeltään Forever. Mutta sen on kuitenkin sanotaan, että hassu kaveri tuolla kitarantaisessa. Mies, joka virittelee koko ajan. Huttu, kun ne kitarat pysyy vireessä niin kuin. Ruokankalla terveys! Sano vaan tuolla kalvis, niin minä sanon, mikä biisi tulee. Ota sitä lapaa, viritin voi! Joo, tää on Matiasin suoraan biisi nimeltään Unbreakable! Sitten mennään.
Sanotaanko näin, että kyllä te alattiin tulla tänne. Oletko te ihan helvetin hyvä yleisö? Kiitos oikeesti. Meillä on sitten teille vielä yksi kappale. Kukaan ei arvaa mikä se on. Se on se meidän bändin, mä oon käyttänyt termiä meidän paranoid. Ei se niin hyvä ole kuin paranoid tietenkään, mutta se on semmoinen kappale, että se, jos ei me soiteta sitä, niin voi tulla ulkona turpaampi. Jostain siltä porukkaa haluaa olla messissä, ainakin me ollaan muilla keikoilla tämän kertosäkeen. Niin mä tulen vähän kyseleen, miten on Joensuu. Tuleekohan teistä lähtemään tänään hieman vielä ääntä? Kyllä! Kyllä! Ja se on ihan myöhemmin lupaus. Minä otan tuon lupauksen vastaan. No mitä? Tää kiertohan alkaa tuolta pääkaupungista Helsingistä, joka, jos on teille jotenkin etäisesti tuttu. Yäk, olisi sellaista joku yäk. Jotkut asuu siellä, mä oon parantanut, mä oon muuttanut pois. Mut hei! Sellainen juttu, että Helsingissä on aivan helvetin hyvä yleisö, ne laulaa todella lujaa. Joten, miten ne on Joensuu? Lähteekö teistä enemmän ääntä kuin stadilaisista? No sitten kokeillaan, biisi on jotain sellaista kuin Hunting High!
Viikko sitten muistaakseni, että oli myös perjantai, joo, mä olin Tampesterissa. Maata huomella, silloin oli kyllä jumalattoman.